Ensimmäisen erän ainoa tilastomerkintä on tämä maali, jonka tekee Marko Jantunen ajassa 12.53 syöttäjinä Mikko Kousa ja Karo Koivunen, jotka saavat elämänsä ensimmäisen pudotuspelipisteen. Ja jos ajatellaan Puurulaa, niin ehkä tämä menee pikkasen Puurulan piikkiin. Pienestä kulmasta veto ja pudotus tuohon noin. Niin. Tästä tasoittaa Jan Latvala tekee 2-0. Toni Koivunen tarjoilee loistavan syötön tästä näin. Ja 2-0 numerot syntyvät Jan Latvalan mailasta. Siinä on entinen jokeri-iski. Selkeästi maskiakin jo edessä. Jokereiden ylivoimaali tulee tästä. Kauppinen ampuu, Leino syöttää ja peli on suunnilleen puoli välissä ja numerot 2-1. Paha pomppu, trafiikkiä maalin edessä ja länge pikkasen auki. Leinolta hyvää työtä tuossa jälleen kerran, kun antaa ajatilan, niin kyllä Leino järjestää maaleja. Jokerit haki kolmannessa erässä raivoisasti tasoitusta, mutta Kari Sihvonen saa takoa kiekon tyhjään maaliin, kun peliä on jäljellä hiukan päälle minuutti. Ja 3-1 numerot, peli kans ottaa lahtilaisille erittäin riemukkaan voiton ja tilanne tässä ottelusarjassa on tämän jälkeen 1-1.